Tervehdys YouTube, mikä teillä on tänään bugi? Meillä on Doom-pelinä tällä hetkellä ja tarkoitus olisi pelata tämmöstä. Otetaan nyt vähän pienempi, vaikka. No ei, kyllä sitä nyt voisi periaatteessa turpaan saattaa kunnolla. Otetaan kuitenkin vaikka Hurt Me Plenty vaikeustaso Doomissa. Tää on Arcade Mode ja täällä koitetaan niinku pränkätä, kuinka hyviä pisteitä saadaan. Ja katsotaan kui äijän käy. Katsotaan, onko mitään muuta aseita. Haulikko vain ja ainoastaan. Siitä lähtee. Jotain tuli siitä, mitä ei tullut. En nyt muista, mitä tässä oli toi spesiaal. Jätin jumii. Lisää monstereita, kiitos. Mun täytyy nyt oikein miettiä kontrolleista se, että mistä se otetaan se spesiaali siihen. Mouse and keyboards, key bindings. Weapon kill, fire weapon, glory kill, F. Niinhän se olikin. Resume. Ai, nyt alkoi läski tummia. Tuosta se pitää. Ai, jatkuu. Pitää mennä eteenpäin välillä. Tässä se ovi aukesi. Ai niin, täällä on vielä muutama pitää tehdä. Tosta impi. Nyt. Mitä nyt? Missä? Nyt pääsee eteenpäin. Pääseekö? Ei. Tuolla tulee. Näin. Joko? Nyt! No jumpra hutiin, kun sen kesti kauan. Elikkä otetaas tuo. Ui, siellä on joku spesiaali. Millä mä sinne pääsen? Tuolta. Tosta. Keycard. Kiitos. Äkkiä vaan takaisin pää. Saadaan kertoin pysymään samana. Tuolta pääsee ja. Okei, nyt. Kiitos. Lisää monstereita. Tuolla. Näin. Tosta lähtee. Mitäs siitä putos? Dumio kohtuu jees peli muutenkin. Itse asiassa se ei pelkästään tää Arcane Mode, vaan muutenkin se. Toi kuulosti pahalta. Kiva impi. Ylös. Low ammo. Mistä mä saa ammon? Minne sitten? Kierko. Ei tonne ei pääse. Tonne ylös. Mä olen hukassa. Ehkä mentiin väärään suuntaan, ehkä olisi pitänyt mennä tänne. Heti alkujaankin. Eiköhän mun sieltä alusta se just tarvitse. Kyllä harmillista jos jäi.
Mitä? Missä? Kuka? Täällä on joku. Ei, tästä ei tunnu kyllä yhtään mitään. Hop, hop. On päässyt siitä. Täältä löytyy lisää. Ui. Extra life acquired. Is it me? Alkaa olemaan vähän kuumat paikat pikkuhiljaa. Oi! Armori siitä. Siitä armoria. Mistä sitä, että saa lisää panoksia? Tuolla on lisää panoksia. Tarkasti katsoa, että jokainen kuppi osuu, niin saadaan säästettyä kaikki pahdokset siitä. Ei elä sinä mennäkään karkuun. No. Missä? Höpöä on tuolla. Tuolta tai kutee kanssa. Sieltä. Mitä on bonus 3500 sitten? Mihinkä? Vihreitä näyttää tänne vissiin pitää mennä. Olet auki. Siitä eteenpäin. Onko tämä tässä? Top patches. Kaksi palasta ja puuttumaan ja pari lisälifeä. New Best 621. Yes. Siinä oli Arcane Mode ensimmäinen mappi. Nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta.